No niin, morjesta taas videon parista ja tehdäänpäs tähän nyt semmonen RC Jokkis kauden 2023 kooste. Eli mitä kaikkea tuli itse ajettua. No, mennään suoraan kisoihin, eli kolme kisaa tuli itse ajettua. Ekahan oli sarjan kilpailu Raisiossa 22.7. Sitten ajettiin kaatiskunkku. Se ei ollut enää sarjan kilpailu, se oli yksittäinen kilpailu. Ja viimeisenä ajettiin syysrylläys nyt viime viikon loppuna lauantaina. Ja se oli siis eka kausi tällä sähkömoottorilla, mikä tässä nyt on kiinni. Ja ihan oma tekele sellainen, eli no konversiokittihan siihen silloin saa. Voitte käydä katsoa sieltä videosta, kun rakentelin tai kerroin tästä autosta, niin siellä on kerrottu, mitä kaikkea tähän tuli silloin tehtyä. Mutta ei ole niin kuin alkuperäinen sähkömarderi tämä, eli tämä on ihan itse tehty bensa-autosta. No joo, käydään pikkusen kisoi läpi vielä, miten ne meni. Eli aloitan tuosta Raision sarjakilpailusta, joka oli nyt eka kisa tällä sähköllä itsellä. Sanotaan näin, että se oli kyllä sitten semmoista räpiköintiä se ensimmäinen kisa, mikä nyt aina uudella autolla on. Ja ihan hyväkin sellainen tuli ajettuun, niin löysi vikoja. Vikojahan oli paljon. Kaikki rattaat irtoili. Eli niissä ruuvilukit, että sai laittaa, kun nehän ei veinannut pysyä kiinni. Ja sitten toki tämä meni poikki. Se on nytkin aika kulunut tämän viimeisen kisan jäljeltä. Se meni poikki siellä B-finaalissa, jolloin tuli keskeytys sitten. Raision kisassa oli 11 osallistuja jokkisluokassa. Kaikki muut 10 oli siis bensalla. Ja itse oli ainoa sähköauto mukana ja B-finaali joutui sitä. Nyt meni joku kolmisen kierrosta, niin tuli keskeytys. Tämä meni poikki. No, ei mitään. Se oli semmonen kisa ja sai vähän katsottua, että mitä kaikkea tarvii parannella. Tämä palkinto ei nyt suoranaisesti tullut itselle sieltä, eli tämähän on Rajalan Mikael, eli kiitos siitä, hän lähetti sen mulle sitten jälkikäteen. Joo, siirrytään seuraavaan. Sitten oli vuorossa kaatiskunkku. Kaatiskunkussa oli nyt 5 osallistujaa jokkisluokassa, ja siellä oli 2 sähköautoa. Ja tosiaan siellä ajettiin alkuerät harjoitukset, jonka jälkeen mentiin A-finaali. A-finaali oli 12 minuuttia. Ja kaikki 5 toki pääsi A-finaaliin silloin mukaan. No, se meni ihan hyvin se kisa. Alkuerien jälkeen oli 3. ruudusta, tai kolmanneksi paras. Niin sain valita 3. lähtöruudun ja kisaan. Ja. Sielläkin oli vähän ongelmia, eli silloin tämä ratas tykkäsi irrota. Mä laitoin sinne nyt sen verran ruuvilukit, että ei pitäisi irrota enää hetkeen se ratas kyllä. Se on itse asiassa 3 ruuvilla kiinni, normaalisti 4, mutta sieltä on yhdet kierteet mennyt, niin se on vaan 3 kiinni, niin se tykkää vähän irroskella sieltä. Ja takaiskari. Vuosi koko päivä, eli se oli aivan tyhjä. En tehnyt sillä kisois mitään, ajoin loppuun asti tuollaisena. Niin. Se tyhjeni. Silloinkin vääntys näitä, mun meni kaksi näitä vääntys sen verran lailla, että joutuisi siellä sitäkin korjailemaan, vaihtamaan uudet. Mut sieltä tuli sitten sähköluokan voitto ja kokonaiskilpailun 3. Eli se meni jo ihan kohtalaisen hyvin. Palkintona Saulille kiitos tästä. Tai hän
keksisi, että hän tekee sähkövatkaimesta, kun näitähän nyt sanotaan siellä sähkövatkaimeksi, niin palkinnoja. Sain sitten tollas. Ihan hienoja. Sanotaan nyt, että ainakin niin kuin omin takeini. Joo. Se oli nyt tossa syyskuun alussa toi kaatiskunkku. Siitä on videokanavalla. Käy kurkkaamassa, jos et ole nähnyt. Sitten mentiinkin kauden viimeiseen kilpailuun syysryllä 1C. Mä iskarin tein uusiksi, nyt se ei vuoda. Tein kotona sen uusiksi. Ja enpä oikein muuta tehnyt. Se kisa meni niin sanotusti nappiin, eli sieltä tuli palkintona sähköluokan voitto. No, ei se mitään. Sähkössähän ei ollut muita kuljettajia kuin mä, mutta se ei ole se pointti, vaan sitten siinä oli myöskin se, että siellä oli kuljettajia 9 kappaletta. Ja alkuerin jälkeen 2 meni suoraan A-finaaliin ja loput B-finaaliin. Eli meitä oli 7 kuljettajaa B-finaalissa, josta 4 nousee A-finaaliin ja B-finaaliin 7 minuuttia. Ja se meni yllättävän hyvin. Tai sanotaan, että olin tyytyväinen siihen, että B-finaalin loppujen lopuksi tiukan taistelun jälkeen Maijalan, jolle kiitokset siitä, että ajoi todella hyvin, niin sain taistella ihan viimeisellä kierroksella asti, jolloin Maijala sitten kaato toisiksi viimeiseen mutkaan ja se ratkesi siihen se jatko A-finaaliin. Eli mä olin B-finaalin 4. ja pääsin viimeisenä A-finaaliin mukaan. Bensa-autohan ne kaikki muut oli siellä, paitsi mulla oli sähkö. Niin pääsin sitten A-finaaliin ja se oli kyllä semmonen voitto se. Ja no, B-finaalihan oli 7 minuuttia ja A-finaali oli 12 minuuttia jokkiksessa. Ja sanotaan näin, että A-finaali meni ihan hyvin. 1 keskeytys tuli A-finaalissa, niin joten mä nousin silloin 5. Ja lopputuloksissa oli siis 5. Ja olen tosi tyytyväinen siihen. Ja oli kyllä hyvin järjestetyt kisat, täytyy sanoa. Ja hienoa, että sähkökin sai sielläkin oman palkintonsa. Hieno palkinto. Mut semmonen kausi oli nyt jokkiksessa tältä erää. Ja nyt kysynkin teiltä, jatketaanko sähköllä ensi vuonna vai laitetaanko bensa kone takaisin? Kommentoi tuohon alas, että mitä mieltä olet siitä. Ja tosiaan mä laitan nyt tähän loppuun vielä tuon videon syrrylläyksen B-finaalin ja kokonaisuudessa, eli se on 7-minuuttinen tähän loppuun. Toivottavasti katsot sen. Mut jos et katso, niin kiitos videoseuraamisesta ja katsotaan taas RC-jokkiksen parista ensi vuonna lisää. Se on morjens. Kaksi, mä käyn lenkkiä pojaa. 7 minuuttia. 2 jokeria, kuljettaja huomio.
kuri tällä hetkellä. Finishing order was 1, 3, 2, 5, 4, 7, 6,